Hei, tahdon tässä antaa todistukseni, miten mä koen tämän koronaviruksen ja sen tartunnan ja se sairausjakso, minkä me koimme. 19. päivä helmikuuta me saatiin vaimoni kanssa Ahvenanmaalla koronatartunnan. Muutama päivä tämän jälkeen niin minulle nousi kuume ja jo joku päivä aikaisemmin myös vaimolle, mutta vaimo ei kokenut sitä niin raskaasti, vaan se kuume oli 37 ja 5 ja vähän sen päälle. Itse koin hyvin korkeaa kuumetta, mitä kesti jopa 12 vuorokautta. Ja välillä se oli yli 40 astetta. Kun on tämmöinen pitkä kuumejakso, niin tulee ajatuksia, että miten tämä nyt oikein sitten päättyy. Tämän viimeisen vuorokauden aikana niin kuume oli jatkuvasti korkea ja vaikka otin panadolia milligrammin tabletteja, niin se oli vain 2-3 tuntia alhaalla, sitten se lähti taas nousemaan. Ja se viimeisen vuorokauden aikana niin mä koin, että nyt voimat niin kuin hiipuu. Mun täytyy oikein antaa kunnia myös Sipoon terveysasemalle. Ne koko tämän jakson aikana ne soitti kerran päivässä ja kysyin, että miten mä voin. Ja tämän 12 päivän jälkeen niin ne soitti ja mä kerron tilannetta, että tässä tuntuu nyt, että voimat niin kuin hiipuu. Ja he antoi mulle numero, mihin mä soitin, mutta kun mä soitin sinne, niin siellä oli 30 hengen jono. Ja sitten ne soitti minulle uudestaan ja sitten ne sanoi, että nyt sä soitat 112. Ja jonkun ajan päästä ambulanssi tuli ja minut vietiin sitten Porvoon sairaalaan. Se sairaalassa mä olin 3 vuorokautta ja se kuume ei oikein halunnut heti laskea. Ja se viimeinen yö ja sen yön jälkeen niin kuume niin kuin häipyi, niin minulla oli yöllä semmoinen aika ihmeellinen kokemus. Yöllä kun en saanut unta, niin mua vastaan tuli demoni siinä huoneessa. Ja tämä demoni sanoi, että minä olen korona ja mä omistan sinun ruumiisi. Ja se tietenkin loi pelkoa ja niin poispäin. Ja sitten mun tuli mieleen se, mitä Jumala joskus opetti mua kauan sitten. Ja mä sanoin tälle demonille, että 19.5.1979 minut kastettiin ja mun vanha minä se haudattiin ja sulla ei ole mitään tekemistä mun kanssa. Ja se demoni häipyi. Aamulla oli kuume pois ja eräs sisar seurakunnasta lähetti mulle tekstiviestin ja sanoi, että hän yöllä rukoili ja hän sai sen sanoman herralta, nyt se meni läpi, nyt tuli voitto. Ja sen jälkeen ei ollut kuumetta enää. Asiaan kyllä myös kuuluu se, että mä sain kortisonia, koska se tavallaan on semmoinen vähän, kun on vakavampi korona, niin ne antaa sitten kortisonia. Seuraavana päivänä niin Jumala puhui mulle hyvin ihanasti ja koin, että hän muistutti minua lupauksesta, jonka hän antoi 1994. Ja siinä lupauksessa hän sanoi minulle, että tulee suuri sato. Se on niin suuri, että mä en halua edes sitä lukua kenellekään kertoa. Ja Jumala sanoi, että tämä lupaus se pysyy ja se sadonkorjun aika on tulossa pian. Ja sen jälkeen niin mä itkin Jumalan edessä, mä kiitin hänen uskollisuudestaan ja hänen hyvyydestä. Tätä lupausta, minkä Jumala antoi, niin mä en ole moneen vuoteen muistanut sitä. Mutta nyt Jumala muistutti mua ja hän kehotti valmistautua siihen. Kiitos Herralle. Hänen on voitto ja meidän tulee uskoa ja luottaa häneen, koska Jeesus vei ristille sekä mun syntini että mun sairauteni. Niin hyvä ystävä, luota Jumalaa ja käänny koko sydämesti hänen puoleen. Niin hän kyllä sinua auttaa. Ylistys ja kunnia Herralle.
Näin pääsiäisen edessä mä tahdon oikein kehottaa sinua tulemaan armoistumen eteen, koska Jeesus voi täydellisesti puhdistaa ja vapauttaa meidät kaikesta synnistä ja myös kaikesta sairaudesta. Me elämme sellaista aikaa, missä kaiken näköiset asiat haluaa vangita meidän mielemme ja tehdä meidän mielemme likaiseksi. Tässä ajassa on sellainen niin sanottu internetverkko, mikä ehkä näin alussa ei tunnu vaaralliselta, mutta se on kuitenkin verkko, joka vangitsee ihmiset. Hebrean kielessä tämä sana verkko tarkoittaa verkko, joka vangitsee meitä. Ja tämä verkko, niin kuin Raamattu sanoi, että villipeto antaa kaikille saman mielen ja niin kuin samat ajatuskaavat. Sen takia meidän täytyy vapautua näistä asioista ja saada raamatullinen ymmärrys ja näkemys ja myös puhdas mieli. Sen takia täytyy tulla armoistuimen eteen, koska Jeesus, hän voi antaa paljon anteeksi, niin kuin Raamattu sanoo. Ja saamme rohkeasti tulla armoistuimen eteen, että saamme sen avun, mitä me tarvitsemme. Sen takia, rakas ystävä, tule armoistuimen eteen ja anna koko sydämesi Herralle, että sä saat puhtaan sydämen, puhtaan mielen ja sen kautta sä voit kokea, missä synti vaarii ja missä tämä verkko yrittää niin kuin saada sinut paulaan. Raamattu sanoi Hebrean kirjassa, että se, joka on totuttanut mielensä erottamaan pahan ja hyvän, hän voi erottaa sen pahan ja hyvän. Ja sen takia lue sitä Raamattua. Ja ole tarkka siitä, että ei mikään vangitse sun mieltäsi. Tämä päivänä niin on paljon epäpuhtautta, vihaa ja kateutta ja pornografiaa ja kaikkea tällaista, mitkä niin kuin sokaisee meidän mielemme. Ja meillä ei ole muuta keinoa kuin tulla armoistumen eteen ja antaa Jeesuksen veren oikein puhdistaa meitä kaikesta saastasta. Ja täyttyä pyhällä hengellä ja lukea sitä Raamattua, koska se antaa meille puhtaan mielen. Niin kuin Jeesus sanoi opetuslapsille, että te olette jo puhtaita tämän sanan kautta, minkä olen teille antanut. Sen takia, rakas ystävä, tule kanssani nyt armoistumien eteen. Ja tämän pääsiäisen edessä mä koen itse, että tämä pääsiäinen on hyvin tärkeä meille jokaiselle, koska se sadonkorjuaika tulee ja silloin meidän täytyy olla puhdas, että voimme toimia Jumalan hengen johdatuksessa. Nyt rukoillaan. Kiitos, Isä, että sä annoit Jeesuksen Kristuksen meidän syntiemme puolesta kuolla ristillä. Kiitos, että hän otti kaikki meidän syntimme. Hän otti kaikki sairaudet ja heikkoudet ristin puulle ja hän vapautti meitä saatanan paulasta. Ja saamme uuden sydämen, saamme uuden hengen. Ja saamme uuden tulevaisuuden Jeesuksen Kristuksen kautta. Herra, kuuntele jokaista katsojaa ja kuuntelijaa, että he rohkeasti tulee sun luoksesi, koska sinulla on paljon anteeksi annettavaa meille jokaiselle. Jeesuksen nimessä. Amen. Rakas ystävä, ole rohkea ja tule Jeesuksen luo niin kauan, kun on vielä aikaa, koska Jeesus rakastaa sinua. Sen takia hän antoi elämänsä ristinpuulla. Ole siunattu, rakas ystävä, Jeesuksen nimessä. Amen.